Täällä Heikelä, Linnanahde ja Arman Alizad, joka tuossa esittelee uutta Kill Arman ohjelmaa. Otetaan pieni maistiainen. Tässä on tämän uuden alkavan ohjelman mainos. En tiedä, miten paljon äänet kertoo, mutta kyllä tässä niinku turpaa tulee. Turpaa tulee, niin tulee, joo. Tai siis ollutkaan se Ellen Express. Tämä erilainen. Joo, niin kuin tuossa sanottiin, niin oli vähän eri juttu mielessä silloin ekan kerran, kun ajattelin, että pitäisikö tähän matkaohjelmaan. Ja ajatellut sitä, että se menisi ihan niin kuin noin epämukavuusalueelle ja ekstremeksi toi homma. Mutta... Joo, nyt tässä pyörii näytössä matkoa, missä katkotaan tiiliä. Ja mä en tiedä, mitä se sulta onnistui, mutta ainakin nämä Shaolin munkit, joita tässä kuvataan, niin aika näppärästi halkoo niitä. Joo, siis itse asiassa tuossa on niinku, toi oli varmaan kovimpia kouluja, mitä mä oon ikinä nähnyt. Eli toi itse Shaolin temppeli on ihan turistirysä nykyään, siellä ei tapahdu mitään eikä ole tapahtunut moneen vuoteen. Mutta sitten nämä munkit, eli siis Apotti Shaolin temppelissä on People's Republic of China sinne asettama henkilö, joka esittää munkkia, eli siis näin turistirysä tää on. Siellä myydään japanilaisia samuraimiekkoja ja kaikkea muuta krääsää. Mutta sitten aidot Shaolin kung fu munkit on muuttunut sieltä, ne osa asuu siellä temppelissä, mutta niiden kung fu koulut on sitten taas niinku temppelin ulkopuolella. Jaha. Eli ne pitää sitten, niin nämä oppilaat tulee ihan niin kuin muualle opiskelemaan tätä Shaolinia. Ja sitten siellä on hirveästi myös kaupallisia kouluja. Mutta meillä oli sitten onni päästä ihan niin kuin aidon munkin kouluun. Ja toi on semmoinen orpokoti aika lailla, mihin tuossa tuon munkin noi oppilaat 5-20 jotain vuotiaita asuu. Ja se on mun mielestä hauska, että näillä 5-vuotiailla ja yli 20-vuotiailla on ihan samat treenit joka aamu niin kuin kesät talvet. Eli ne herää aamulla 5, ne lähtee lenkille vuorille, joka on siinä lähellä, ne juoksee sinne vuoren huipulle. Ja siellä on niin kuin kolmasosa siitä, niistä portaista sinne vuorille, niin juostaan, sitten toinen kolmasosa otetaan kaveri reppariin ja mennään nilluja kun pystytään ja sitten vaihdetaan. Ja sitten kontaten tullaan alas ne portaat. Sinne vuorille saakka on vielä monta kilometriä, sinä asti pitää juosta. Nämä 5-vuotiaat tekee sen ihan sama juttu. Ja sitten ne tulee takaisin sinne korpokotiin, ne syö aamupalan, pesee hampaat, mitä nyt tämä perusaamu toimii. Ja sitten sen jälkeen niillä on 7 tuntia fyysistä treeniä joka päivä. Mä en voisi viedä mun 6-vuotiaista tytärtä, tiedät sen niin kuin yli kilsan kävelymatkalle. Nyt tulee mieleen, että miltä pohjalta itse lähdit tähän opin tielle? Minkä verran löytyy kamppailulajitaustaa tai muuten tällaista? Siis mä oon joskus harrastanut, varmaan aika moni on harrastanut joskus jotain, mutta se on ollut ihan niin perusharrastamista ja kamppailulajit on ollut, tai siis se on ollut 90-luvun niin kuin alkupuolella. Että kyllä ne on niin kuin aina kiinnostanut ja kyllä mä veikkaan, että suurin osa pojista on kiinnostunut tällaisista Kill Bill vanhoista ukoista, jotka saa lentää ja mennä seinien läpi. Mutta monelta niinku herättää niinku normaali arjessa, minkälaista elämää noin muuten? Ei siis, kyllähän toi aika niinku, siis kyllähän räätäli on ihan niinku täysin epämukavuusalueella tuolla jossain kehässä. Ja nyt on niinku tosi pitkä aika siihen, että pikkuhiljaa tottuu siihen, että joku jatkuvasti haluaa lyödä ja potkia sua. Joo, mutta siis sä näin tietoisesti tekee matkailuohjelmaa, jossa sä käyt eri maissa potkittavana ja hakattavana. Joo, siis mä ajattelin, että siis ideahan tuossa ei ole niin kuin, siis vaikka se on noin ekstreme toi niin kuin asetelma, niin pointtihan on niin kuin, me halutaan alleviivata lause, koskaan ei ole liian myöhäistä niin kuin kääntää se kelkka. Eli ideahan on se, että ikinä ei ole liian myöhäistä alkaa kuntoilemaan, parantaa elämäntapoja, ruokavaliota. Siis tämä on kuitenkin aika pitkälti matka- ja kunto-ohjelma, mutta sitten se tapahtuu tällaisessa asetelmassa, missä räätäli joutuu niin kuin täysin uuteen elämään. Niin mä ajattelin, että se on aika hyvä areena ja tämä niinku kamppailulajit on hyvä paikka miettiä sitä niinku täyskäännöksen paikkaa, koska mikäs muu niinku urheilu tai laji olisi niin kurinalaista kuin näillä jätkillä. Et sitten näillä on sekä fyysinen että henkinen niinku kurinalaisuus kyllä vedetty niinku nupit niin kaakkoon. Että toi on aika hyvä paikka niinku laittaa itsensä niinku haasteeseen. Että toihan enimmäkseen toi henkilökohtainen haaste, että ylipäätänsä mä haluan hypätä bensin tai mä haluan tehdä ton ja sitten mä menen ja teen sen. Mulla on, anteeksi kielenkäyttö, paskat housussa joka jaksossa ja aina kun joku tyyppi siellä lyö ja potkii mua ja turpaan tulee, mutta sitten mä tiedän, että se ei tapa mua. Se on sama kuin bensiin hyppyy, mutta sitten enemmänhän se on henkilökohtainen haaste. Et eihän mä
Mä veikkaan, että mä oon paljon hienompia pukuja kuin yksikään noista jätkistä, jos nyt odotetaan mun pajalle tekee napin läpi tai tekee jotain housuja ja mitä tahansa taskuja. Mä teen siellä päivät pitkät. Joo. Se on selvä. Okei. Paikat on varmaan kipeänä. On, ne jatkuvasti. Joo. Kyllä, niin kuin nenä ja kylkiluut on niin kuin koko kipeät. Ne ei oikein näytä paranemaan. No, ootko ottanut sitten jotain kiinalaista lääkettä niihin? En ottanut mitään. Eikä niille oikein voi tehdä mitään, kun se on semmoista, joka paranee varmaan levolla vaan. Sitten meillä on reissuja niin tiheästi, että ei niitä oikein pääse niin kuin leväyttämään. Montaks maata teillä on? Monta kohdetta? Meillä on 9 niin kuin maata sit Suomen lisäksi. Joo, ja onko ne kaikki itää? Kaikki on 8 on itää ja 1 oli Jenkeissä. Et me otettiin Yhdysvallat sen takia, että se on kansakuntien sulatusuuni, mutta se on myös kamppailulajien sulatusuuni. Eli meidän niin kuin mestari Jenkeissä oli semmoinen tyyppi, joka on luonut tämmöisen oman tyylisuunnan monesta eri lajista. Ja se oli hyvin niin kuin käytännönläheistä. Asuu Dallasissa tämä kundi hyvin vaarallisella alueella ja se on koko ikänsä niin kuin kasvanut semmoisella alueella, että siellä on niin kuin ihan hyvä oppia puolustaa itseensä. Onko se Mr. Miyagi sen nimi? Ei ole Mr. Miyagi. Itse asiassa Mr. Miyagi löytyy Okinavalta kyllä. Että semmoinen tyyppi on olemassa, joka on yhden karatesuunnan niin kuin tyylisuunnan luoja. Ja semmoinen tyyppi löytyy sieltä. Sieltähän se on bongattu tähän karatekin-leffaan. Mikä näistä Arman Alizat näistä paikoista, missä kävitte, mikä jäi parhaiten mieleen? Mikä teki suurimman vaikutuksen? No kyllä toi Sauli Temppeli, toi niin kuin orpokoti teki aika ison vaikutuksen. Että siellä niin kuin lapset tekee tuollaista. Nehän ei niin kuin mene sen temppelin ulkopuolelle, tai siis sen orpokotin ulkopuolelle ollenkaan. Niillä on kännyköitä, niillä on niin kuin radioita, ei mitään. Ne opiskelee siellä ja ne on koko päivän siellä kodissa. Sillä alueellahan on reilusti yli 20 000 kung-fu-opiskelijaa. Ja just sen takia niin näillä lapsilla ei ole lupaa poistua koulun alueelta. Te voitte kuvitella, mitä tapahtuu, jos teini-ikäiset tyypit, jotka harrastaa kung-fua, pannaan tänne kadulle. Totta kai ne haluavat, siis missä tahansa se inhimillinen reaktio ottaa vähän mittaan toisistaan katsoa. Niin ne oikeasti vaan asuu siellä. Et se on tosi kurinalaista elämää. Plus se, että niillä ei ole lämmitystä. Niillä ei ole ikkunoita eikä ovia siinä talossa. Se on vanha tehdashalli, missä ne asuu. Suurin osa rakennuksista on tollasia. Ei ole lämmintä vettä. Siellä on talvella. Tällä hetkellä siellä on noin -10 astetta. Niillä on ne samat myllyverkkarit päällä vuodesta toiseen. Ne pesee itsensä jääkylmällä vedellä, ne 5-vuotiaatkin lapset siellä. Joo. Ne ei valita mistään. Se on, mun mielestä ne on aika karaistuneet niin kuin porukkaa.